Ja kato, maksaa tämmöset pikkufikurit vaan. Voiko olla niin halpoja? Milena, sä oot tässä tossa noin. Onko toi muka 100 patia? Joo. Mut tuolla ei sen. Joo. Laitapas sinne tätä 100. Miten sit Jussista? No se on 2,5 €. Tossa istuu. Onko se tonni vai 100? No niin, tonne. Sitten valitset tätä mihin laitat. Minkä figuurin sä haluat? Täällä on tätä kuromi-juttuja. Semmoset. Häh? Eikö se ole vähän hölmö? No. No en minä tiedä noista yhtään. Äkkiä nyt laitat. Sitten pyöräytät. Se tipahti jo sinne. No niin. Minne? Animatekauppaa. Niin. Hello. Hello. Se on niitten elämä. Kato, nää on ammattilaisia.
nää on tämmösiä kirjoja vaan. Tuu tänne. Täällä on tämmösiä. No, täällä on tämmösiä. Oho. Täällä on koko... Täällä sä voit piirittää. Mä menen kanssa tohon ulos. Häh? Tapa tiemaan. Sinne tuli. Oho, tuli tommonen hirveä. Ei.